Oletko jo tutustunut omaolo.fi-palveluun? Omaolo.fi on julkinen sosiaali- ja terveydenhuollon sähköinen palvelu ja asiointikanava. Omaolo on maksuton ja se on saatavilla ympäri vuorokauden. Omaolossa voit arvioida hoidon tarvettasi ajasta ja paikasta riippumatta. Sitä kautta saat esimerkiksi tiedon siitä, tulisiko sinun hakeutua lääkärin vastaanotolle oireidesi perusteella. Omaolosta löydät muun muassa 16 erilaista oirekyselyä, sähköisen terveystarkastuksen ja 10 hyvinvointivalmennusta. Käy tutustumassa palveluun osoitteessa omaolo.fi. Omaolo on CE-merkitty lääkinnällinen laite. Laitteen valmistaja on DigiFinland Oy.